Ja tästäpä lähtee sitten iltakalastus part 2. Osaa 2 ja lähdettää katsomaan, että mitä se ahti antaa. Perkele! Unohtu tuossa vähän vastaan vetäästä. Nyt on kiinni. Et kyllä karkaa. Otti. Perkele! Vittu kun sääkä. Vittu kun sääkä. Vittu kun minä annan sääkä. Tuo ei ottanut kunnon kontaktia. Pikku tilanne tuossa. Pieni tilanne, ei paha, ei paha. Venne se sieltä. Nyt! Perkele! Haavan pirulainen, kun pääsit yllättämään minua. No ei ollut, no se meni sinne, mutta oli pikkunen. Rauhallinen hauki. No irto vaan saatana, kun otin pikkunen persereikä. Lumpes. Katsokkipa ihmiset, haaki on tuossa, katsokki. Vittu, vääkö melalla pienä saa? Joo, siinä on vinnos puunni otti nyt. Koitettiin tätä välillä. Joo. Raha haki mennä siihen. Kato, tuohon jää tuo haaki. Katsokki. No. Menetkö sinne? Nyt se lähti.